Hellurei ja morjesta pöytää! Tänään me jatketaan näköjään Kristianan kusemisen kattomista. Viime jaksossa me päästiin niinkin pitkälle, että me saatiin tosiaan meille oma kumppani Summer Holiday, joka on tiskijukkana töissä. Me pistettiin meidän makuuhuone kuntoon. Ja siinähän se sitten olikin, että mitä me saatiin viime jaksossa tehtyä, että ei sen kummempaa. Tarkistetaan nopeet, monen Summer oli töissä 5 asti. Se pääsee kotiin ihan just ja se me ei verran tehdä aika mitään. Mä ajattelin vähän se, että jos meillä olisi ollut mahdollisuus vähän sen pistää jalkaa koreaksi. Miksi meidän roskissa on noin keskellä kaikkea? Kysynpähän vittu vaan. Mä otan tän meidän hienon kotivaimon tossa, noin se vie roskiin nätisti niin. Ihanaa, ihanaa. Se on oikein kauniisti pistänyt itse taas omaa vaimonsa varten. Kristina onkin tänään tehnyt kaikki kotityönsä täällä. Meillä on kämppä on siistinä, jees. Hän on oikein laittautunut hienosti meikit ja kaikki. Vittu mua ärsyttää tää valotus täällä kämpässä. Meidän pakko tehdä asialla jotakin. Eihän me voida elää täällä pimeydessä. Ei tää käy. Me haluttais tää jotenkin järkevämpää paikkaa, kiitos. Koska toi on oikeesti aika vitun ärsyttävää, että se on niinku tossa keskellä kaikkea. Mihin me tungetaan meidän roskis? Me laitetaan meidän roskis täältä. Noin, se ei kilppaa seinää. Ei, se on ok. Ja tosiaan valoja kiitos, koska siis mitä helvettiä. Tää tulee tähän. Noin. Käytävälle riittää ihan joku perusvalo. On toi pikkasen parempi. Voitais kyllä keittiöön pistää vielä pari lamppua. Niinku. Noin. Sähkön kulutushan nousee, mutta se ei haittaa, kun me ei maksa tässä laskua kuitenkaan. Pikkasen parempi. Nyt me ainakin nähdään täällä enemmän, että niinku mikä homman nimi on. Niin. Toi kirjahylly mä myy... Oi vittu, siitä sai fygy. Nice. Seuraavaksi me remontoidaan meidän vessa, mut ennen sitä mä haluan kyllä keittiöstä vaihtaa ton lattiaan, koska toi lattia on aivan kamala. Mun mielestä tää on niinku keittiön lattia. Eiks se ookin? Ihan selkeä keittiön lattia. Noin. Kaunista. Ja sit vessaan me halutaan märmörlättiä. Noin. Ei. Tää on mulle yleensä ollut semmonen niinku aikamoinen niinku, tietääks te, pelastusvessoissa. Näin. Parempaa suihkukaappia, kiitti. Vai? Mahtuuks ne lammet tänne? Kokeillaan. Itse asiassa mahtuis. Siinä tapauksessa me halutaan amme. Mistä köyhien peileistä katsotaan itseämme kuitenkaan hyvin saatana. Noin. Et silleen. Nyt on ainakin valotusta enemmän. Saatiin niinku sekundikseen. Voidaanko me vaihtaa tuon sohvan väriin, koska oikeesti hyvin saatana. Tosiaan meidän vaimo tuli jo töistä. Tai siis tuleva vaimo. Tervetuloa kotiin, rakas. Moi, Hanipö! Hanipö! Pyydä pelkkää ystävyyttä. Ai vittu, se ois paha. Kristiina on nyt tyytyväinen elämäänsä ainakin, että jotain positiivista. Siis ihan oikeesti, miksi pitää olla peilei joka saatana nurkalla? Makuuhuone. Tai siis oli makuuhuone. Nyt se on vähän tyhjä semmonen. Hups. Me voitais pistää kyllä ihan sama, että meillä on nyt toi meidän tuleva vaimomme tuossa. Niin voitais silti vähän keskustella jo meidän tulevien kumppaneiden kanssa. Muistaakseni tää tykkäs meistä. Sillä on kyllä puoliso, mitä helvettiä. Puhun Larille. Lari on hyvä tyyppi.
Ja tää yksi täällä on puoliksi syönyt burgerin kaa ja fiilis on flirttaileva. En mä tiedä teistä, mutta niinku ainakaan mulle ei tule hirveä flirttävää olo, kun mä syön burgeria, mitä joku toinen on jo mässyttänyt menemään. Täällä me suunnitellaan valmiiksi jo meidän seuraavaa uhria. Ulalala. Meidän kumppanille ei mitään tietoa asiasta. Hei, vaimo. Vaimo. Siivoa. Siivoa. Muistakaa lapset, tää on ihan normaali parisuhde. Toinen juo alkoholia siinä, kun kumppani pettää sitä samaan aikaan näplätillä, jonka sä olet maksanut luultavasti, koska sä oot aina, joka käy töissä. Miksi se pitää jättää lattialle? Ihan oikeesti. Miksi? Vittu, laita se siihen pöydälle ja hankalaa, Kristiina. Travis! Moro! Kristiina, me moikkaa sun vierasta. Ei, vittu. Messä tänne. Okei? Okay. Summer, mene. No niin, se kerkesi tulee mustasukkaisiksi jo. Mitä me keksitään tälle, että tää pysyy nyt pois, että me saadaan vähän Travisia kiusateltua. Mene nukkumaan, siinä on hyvä idea. Älä ole mustasukkainen, mene nukkumaan. No niin. Kyllä nää pikkuhiljaa alkaa toimiikin. Saataisko me Travisista meidän seuraava? Tässä voisi sanoa, että mä en tosiaan tee Traviksista, että kun se asui ennen tässä talossa, missä me asutaan nyt. Me heitettiin sitä täältä helvettiin. Niin mä en tosiaan tiedä, että tuliko sille niinku lisää rahaa sitten, vai onko se niinku PA, kun me vietiin kaikki sen rahat. Täällä meidän kumppani vaan. Mukamas ei tiedä yhtään mistään, mutta kyllä se aavistaa, että jotain näillä on meneillään. Niin, siinä se hymyilee ja näkee unta meidän tulevista häistä. Meidän tulevista häistä Traviksen kanssa. Muahahaha. Hei, mitä helvettiä? Te pitäis tykkää toisistanne, ei tää nyt käy. Me pitäis saada Traviksesta meidän toinen puoliso, hei kiitos. Come on. Meillä meni niin hyvin. Istu ja juttele tässä, minkä sängylle keskustelemaan. Yövaatteet päälle ehkä tulee pikkasen paremmin sitten sitä saatuukin. Ehkä me ei enää yritetä Travista, me aletaan olla aika väsyneitä. Niin lähdetään Travis kotiin, mennään itse nukkumaan. Huomenna on uusi päivä. Huomenna on uusi päivä. Kello onkin jo 11 yöllä. Summerilla vähän rankkaa, kun se tietää, että sen kihlattu pettää sitä ja se ei vaan voi aselle mitään. Siitä vaan vähän lisää giniä juo sinne sekaan ja niin. Kyllä se siitä. On se aina harmi, kun oma puoliso pettää, niin täytyy vähän turruttaa tunteita sitten alkoholilla. Niin. Teit hyvä juoma, juo vaan. Sä oot sen ansainnut, niin. Olet sen ansainnut, joo. Otat nyt ihan rennosti vaan. Sä tiedät itsekin, että toi suhde ei oo mihinkään menossa. Ja täällä me iloisesti vaan vedetään nokosia, kun meitä ei kiinnosta. Vittu nukutaankin meikit päällä. Sit siivot jälkes siitä, niin. Hyvä vaimoke. Noi, me vähän korvataan meidän puolisolle sitä, että me ollaan ehkä vähän pettämässä sitä, niin vähän lepytellään toista, että se ei ihan vielä meitä jätä. Kyllä se kohta. Kohta se ero tulee, mutta ihan ne ehkä vielä. Niin. Korvataan pikkasen sitä, että toisella tulee olemaan vähän paskaa elämä. Mentiin itse kunnon kylpyyn, kun molemmat haisee pahalta. Ja meidän puoliso joutuu vaan pesee käsitä, kun ei se muutakaan keksi. Niinku paskan kumppanin kyllä itellä snappasit, että ei siinä, mutta jaa, voit itse syyttää, niin. Ja me voitais taas jatkaa. Juttele kumppaninasi Travis Scotti. Itses ollaanko niin röyhkeitä? Tää yksi jää nyt tänne hengailee. Ollaanko niin röyhkeitä? Et pyydetään treffeille. Kun se häätapahtuma. Pyydä treffeille.
Lähdetään ihan käymään Travisin kanssa treffeillä. Katsotaan, että jos me saatais sit meidän sitten uhri numero 2. Ei suostunut lähtemään treffeille. Voi vittu. Pyydetään meidän oma tuleva vaimo treffeille. Me ei ikin käyty treffeille nimittäin. Mitä nää vaihtelee paikkoina koko ajan? Menkää nyt jo vittu, istukaa jonnekin alas, saatana. Hello, siitä. Katriina Terhakainen. Moro. Okei, me vähän kustaamme omaan nilkkaan tällä, mutta... Terve. Noi, oiko söpöstelette siinä niin? Joo. Söpöpöpö. Wow. Hei. Meidän piti esittäytyä flirttailevasti tolle. Sit sä voit palaa takaisin Suomen puolisospuoleen. Niinkö moi? Mä taas pussailen mun muijani. Tykkäsitkö sä siitä? Hello. Seneke Belindi. Se tykkää meistä kans selkeästi. Summer ei tykännyt. Meidän treffikumppani suuttu meille. Meidän tuleva vaimo suuttu meille ihan homona. Tossa se siis raivaa kuin mikäkin. Me mennään vaan istuu näidinkaa tänne sille fuck you tyylisesti. Moro. Tuolla se vaan mustasokkaisuudesta kiukkua. Joo. Meppäs käymään vessassa ennen kuin ne kuset siihen. Anteeksi, meet kakkaa kiukkusasti. Pysytään ne kuitenkin ystävällisen, koska meidän tuleva vaimo tosiaan on täällä kanssa. Niin, pysytään ystävällisinä. Venätään noin treffit loppuun, lähdetään meidän vaimo kotiin, niin sitten me voidaan jatkaa tätä kunnolla. Se menee kiukkuisesti syömään chipsejä sinne, niin. On muuten ihan saatanan kiukkuinen. Summer, sä voisit lähteä... Joo, mä tiedän, sä halusit juoda alkoholia. Mutta läppä himaan täältä. Läppä himaan. Me tullaan kyllä kotiin kanssa perässä, mitä hätää. Mä lupaan, me tullaan jossain kohtaa himaan. Mä en tiedä yhtään, tuleeko me yksin vai onko toisen kanssa, mutta... Kyllä me jossain kohtaa sitten himaan tullaan. Joo, tästä tulee meidän seuraava. Yllällä. Suhdellaan vielä oikein niinku close the fucking deal, Kristina. Close the fucking deal. Sitten mennään kotiin. Jätetään seuraamukset vastaan, kun meidän kumppani on ihan vitun vihane. On muuten oikeesti varmaan oikeesti niin kiukkunen kuin vaan kiukkunen voi olla. Jos se vähän leppyy siitä, se on hilpeä sim kuitenkin, se mitä se leppyy aika nopeasti. Okei, se ei tykännyt tosta. Aloittakaa huomenna alusta. Niin. Huomenna kaikki on ihan hyvin. Please. Mä haluun pillua. Yes. Mahtavaa. Saatiin pyydettyä anteeksi meidän puolisolta. Ja näin taas. Kristiinan elämässä kaikki on hyvin. Mennään ottaa kunnon vaahtokylpy. Mutta mä jätän tämän jakson tähän tänään, että palataan taas ensi kerralla. Kiitos kun katsoitte.